Hau hau. Wah. Woof wah. Hau hau. Didididing. Wop. Tunnevillapaita syntyy tunteista. Mieti, mitä olet tuntenut viime aikoina, vaikka lähipäivinä tai tänään. Anna tunteillesi värit ja maalaa ne paidaksi. Kas näin. Minä olin tänään innostunut, kun lähdin päiväkotiin, ja innostukseni on oranssi, joten maalasin oranssin raidan ensimmäisenä. Sitten minulla tulikin ikävä kotiin. Ikäväni on väriltään vihreä. Ja minusta tuli surullinen, kun huomasin unohtaneeni lempileluni kotiin. Suruni on sininen. Mutta onneksi sain leikkiä ystäväni kanssa hänen lelullaan. Se teki minusta tosi iloisen. Ja sitten leikimme yhdessä. Se oli hauskaa. Iloni on keltainen ja nyt laitan keltaista oikein paljon. Kotimatkalla minulle tuli vähän kylmä olo. Se voisi olla vaalean sininen. Ja kotona minua odotti lämmin perheeni. Silloin tunsin vaaleanpunaista rakkautta. Nyt teen vielä koiran valmiiksi. Villapaitaahan voi toki myös pitää joku muu eläin tai ihminen, vaikkapa sinä. Villapaita voi myös olla ihan vaan villapaita. Sitä ei välttämättä tarvitse maalata kenenkään päälle, jos ei halua. Ja katsokaas, tunnevillapaita on valmis. Tämän värisiä tunteita minä koin tänään. Niistä tulikin aika hieno ja värikäs paita. Haluaisinpa kovasti nähdä, mitä väriä sinun tunnevillapaidassasi on. Tittiri, tittiri, tittiri. Tinttirin, tinttirin, tinttiri. Tidididi. Woof wah. Tidididi. Wah. Tidididin, tidididin, tidididi.